Mikäs moottori sulla on siinä? Se on joku pikku. Noita huuppimoottoreita kenties. Jotain sellaisia. Ehkä vähän vaatisi enemmän liikettä, mutta... No ne servot on hitaat. Tää nyt lentää selvästi paremmin. Mitäs muutoksia siihen nyt tuli? No ei, kun se moottorin kiinnitys on parempi. Kestää. 30. Se on vähän parannellut. Se on edelleenkin alle 15 grammaa. Ei, tää on liian painava. Tämä runko pitäisi olla yksinkertainen 6-millinen varmaan. Ei se sitä rungon painosta ole kiinni. Ei se runko paina mitään. No joo. Aktuaattorilla kokeiltava seuraavaksi. Aktuaattoreilla tai sitten 40 vaan paljon kevyemmä. Joo. Joo, se on yksi vaihtoehto. Ei se niin kun näin lähellä lennättää, niin ei se huku. Tää niinku trimmi suhteen tää on vähän hankala. Tää muuttaa trimmiä. No se vissiin jää voimaan se viimeinen. Ajapas toiseen suuntaan kierrettä, niin ehkä se oikaisee senkin. Nyt on aika. Yllättävän hyvä akku. Se on niitä 160 turnipseja, mutta en tiedä onko niissä oikeasti niin paljon. Saakohan niitä vielä, kun ne 150 enää ainakaan saa? Yllättävän hyvin tää mahtuu tänne näiden muiden kanssa. Ei paljon tarvitse välittää noista muista, kun ilmatilaa on niin paljon. Tämmöisillä pailunia. Mitä loppuuko täällä tilaa kesken? On tämmönen, ei tää niinku 40 lennätyksen puolesta poikkea oikeastaan mitenkään huonompi. No. Nyt tää lentää kuitenkin loogisesti. Mitäs jos sen tekisi millisestä balsasta? Oikein köykäisestä. Ei kestä. Sitä voi kokeilla sitä mulla on nyt sitä Graupnerin levyä, niin sillä voisi kokeilla. Sä tilasit sitä vektorboardia? Joo. Tiettyä mittaa vai se mix and match patchi? Sekä että. Lendingeriltä vai mistä? Jostain. No, mäkin oon miettinyt, että pitäisikö sitä testata. Kyllä saat multa. Tää on reilusti nyt. Okei. Tähän jaksaa sitä kamerakin, kun tää elää näin pitkään. Että... Kyllä. Se 18 grammaa taas. Tää painoi alle 15 nyt. Paljon se sulla paino? Se oli 20 grammaa suunnilleen, mutta mulla oli isoja akkuja siinä. Oli mitä 14,6 oli silloin alkuperäinen. Nyt kun siinä on vähän niitä hiilivahvikkeita, niin oliko se 14,8? Joo. Muuten tää on niinku ihan perus ADHD-lennot suhteen. Kyllä. Ehkä toi röpelöinen siipi on vähän sillä lailla hankala. Joo, se voi se Graupnerin vektorboardi olla parempaa siihen nyt. 1,5-2 millisestä.
Se oli ihan liian hitaat ne servot. Se vaiheesta vaikakierteestä ei tule yhtään mitään, kun se ei napsahan niinku ollenkaan. Joo. Pitää sitä. Se lähtee vaan. No niin. Eikö se tämä riemu ollut tässä? Hyvä.